Me ollaan kuljettu pitkä matka yhdessä. Mut tässä se hetki nyt alkaa olemaan. Tää on yhden taipaleen päätepysäkki. Tälle pysäkille mulla ei lippua ollutkaan, mä oon tullut ihan pummilla tänne asti, mutta nyt se matka päättyy. Tää on aikamoinen matka, tyyppi. Tää on aikamoinen matka. Silläkin on vitsailtu, että jämsäläinen mies ei itke, mut kyllä se itkee. Näettekö nämä oikeita kyyneliä? Oh, niin suolasta. Älä itke. Mä voin ottaa hetki, mulla on täällä nenäliinoja. Pyyhi kyyneleet näihin. Pyyhi näihin. Noi. Anna tulla vaan. Näin. Me sanotaan oikeasti hyvästi tälle. Mutta mistä on kyse, niin mä kerron siitä tässä videossa myöhemmin. Ei me voida jatkaa tätä videoa ilman meemeä, eihän. Meidän täytyy pikkusen kohottaa sitä tunnelmaa, eikö niin? Tässä se mieli vaan kohaa, nimittäin hei 30 000 jäsentä täällä lakkopostaukset sivulla. Ai että! Ei, tää ei ansaitse uploadia. Tää ansaitsee yhden iso uploadin. Revähtäkö mulla joku olkapää tuossa? Mietin tässä vain, että minkä kaupungin päälle nyt syljeskellään. Ei oo vielä top 30. Suomen kaupungin väkiluvusta siellä 37. Vihti. Ota siitä. Älä Vihti alkaa. We going. Ylöspäin. Kangasala ja Savonlinna, täältä tullaan. Ei mua kiinnosta mitä YouTube-kanavalla on tilaajia, ei. Ei me oltais kun tuolla ykkösenä. Me syljäskeltäis jo Helsingin päälle. Mut mun mielestä on tosi hyvin 30 000 jäsentä täällä. Kiitos, että ootte liittynyt tänne. Ja kiitos, että oot tilannut tämän YouTube-kanavan, niin voidaan räkiä kaikkien päälle. Sitä me nähtävästi tehdään tällä kanavalla. Tää on niin kiva tulla selailemaan mehmiä, koska siis tää yläbanneri, tää kuva täällä, tää vaan niinku... Tää kummittelee mua. Tää on muistutus mulle siitä, että älä ikinä leikkaa kulmakarvoja, nimittäin tuo otsa näyttää tossa ihan joltain Lontoon lentokentällä. Mä oon niin iloinen, että mulla on nämä. Joo, olkaa tuuheat. Kuolet perheen kanssa autossa ja radiosta tulee aikuisten lelukaupan mainos. Moni varmaan haluaisi hypätä pois autosta. Onhan sekin vaihtoehto. Älkää oikeesti tehkö sitä. Auto jää siihen. Saman tien kun se mainos alkaa, elämä pysähtyy. Kaikki haluaa nousta ulos autosta. Miksi se on niin kiusallista? Miksi? Mitä jos etupenkillä oltaisikin vaan sillä, että oh jee, volaa! Auton kajarit vaan räjähtää sillä, yeah! Satisfyeri. Osta. Ja paina. Ei! Se mitä te painatte on se tykkää se tilannappi. Lopettakaa mitä ikinä teettekään siellä, ettäkä ne lelut syrjään nyt. Se on tosi outoa, että leikitte lelulla samaan aikaan, kun katsotte video. Ite luulin pienenä, että Kaalimato on joku puutarhakauppa. Jep. Mä luulin jostain syystä, että se on vaatekauppa. Kyllähän siellä varmaan jossain hanska-osastoilla voi vetää hanska käteen. Se on ihan hyvä, että me sanotaan hyvästi tälle. Eikö niin? On. Suomalaiset toivomassa, että olisi talvella edes vähän lunta maassa. Suomen sää lunta 3 talven edestä parissa päivässä. Niin kannattaa varoa mitä toivoo. Mutta kun lumi on ihan ok, mutta se 30 pakkanen. Heikko! Pitää olla strong. Oh yeah. Satisfyeri. Jos on kylmä, niin pistäkää vaatetta päälle. Mitä kun nilkat jäätyy? Nilkkoja varten on sukkia ja pitkiä lahkeita. Älkää valittako. Kaasuhellan käyttö. Vaihe 1. Laita kaasu päälle. Vaihe 2. Juokse. Vaihe 3. Älä katso taakse. Niin saat cool guy. Lakoon pitäisi hankkia jänis Minecraftissa ja nimetä se Neposeksi. Nyt vaan ärsittää niin paljon, koska se ensimmäinen aikuisten lelukauppa meemi, koska... Neposeksi. Mulla on ongelma. Niin, no mulla varmaan siellä maailmassa on kaikkea muuta kuin jänis. Lakko näyttää sun meemin videolla. Se downvote sitä. Tämä on kosto. Aivan. Onko? Take that! Minä. Voisinko saada tämän yhden pelin? Se maksaa 50 euroa. Äiti. Ei missään nimessä. Raha ei kasva puussa, tajuatko? Isä. Ota tosta. Hyviä pelihetkiä. Hetkinen. Sun isän nimi on Maija Meikäläinen. Jalmari kun sä näki tulevaisuuteen ja sai tietää, että lakko tulee räjäyttämään varastoa, jossa Jalmari asuu. Hei. Yeah. I'm out. Nähdään. Kettune, more like Kekkone. Kattokaa miten sulla on ne kaveri. Kekkone on ollut hyvä Twitch-striimaaja ja sillä on korvatkin omasta takaa. Kanisteri. Te tyypit ootte ihan liekeissä tänään, niinkö? Sori, en vaan tunne sitä liekkien lämpöä.
En mä tiedä, että mulla on siellä iso kasa faijoja kattelemassa näitä ja heittelemässä näitä vitsejä tänne. Tanskalaisen lastensarjan sankarin maailman suurin ding-dong nostattaa kohua. Olemme tunnistaneet sarjaa tehdessämme pikkulasten loputtoman uteliaisuuden kehoihinsa ja sukuelimiinsä, perusteli valtiollinen DR-yhtiö. Excuse me! What the f***? On jotain asioita, mitä ei vaan voi käsittää. Ne menee yli hilseen, yli ohi korvien. Ne menee... Miksi siellä on tanskalainen pikku Valdo, jolla ei oo mikään pikku Valdo? Nyt oikeasti lastenohjelmat on varmaan kaikista pahimmat, kun niitä tekee aikuiset ihmiset. Ja ne väkisin haluaa ujuttaa kaiken maailman asioita niihin. Meitä on kaksi vekkulia, jotka tekee kokkelia. Patlo sekä Ransu, kokkeli vekkuli. Minä kello 3 aamuyöllä. Kolio, kolio, kolio. Vanhemmat. Nyt se turma kiinni! Stranded Deepissä tapahtuu katastrofi. Lakko lopettaa Stranded Deepin pelaamisen. Minecraftissa tapahtuu katastrofi. Well, f***. Ei huolta, Minecraft ei lopu. Toisin kuin tämä. Tämä loppuu. Äiti. Ruoka on valmista. Ruoka. Ihan just. Se on ihan just. Uskon jo. Istu siihen pöytään ja odota kiltisti. 750K niin Lakko tekee oman Minecraft-serverin. Aina sitä voi haaveilla. Ei toi niinku mahdottomuus ole. Mä en lähde mitään sitovasti lupaamaan mitään, mutta... Kuka tietää? 9-vuotiaat kun he kuulevat, että Lakkokin on työssäkävä ihminen, joka tarvitsee lomaa eikä elää vain heidän viihdyttämistään varten. No what? Niin joo, kun mä olin lomallakin vähän aikaa. Jos Lakko olisi Bruce Lee... I'm warning you. Herran pieksut. Mä olisin aika hyvä Bruce Lee, eikö niin? Mä olisin aika hyvä Bruce Lee. Ei ihan oikeesti. Kattokaa nyt. Sehän on jo minä. Mä en oo pelkästään mikään niinku taistelulajien legenda. Ei. Mä oon myöskin Big Brain. Mitä tossa syötetään? Ota vähän välipalapatukkaa tuosta. Lakko pelaamassa Resident Evil 8 Maidenia. Tavara, mikä pitäisi löytää. This is brilliant, but I like this. Kaikki muut olemassa olevat yksityiskohdat. Hei, mitä sitten? Mä tykkäsin käydä sen demon läpi. Mahdollisimman hyvin, mahdollisimman tarkasti. Se ei ollut mikään speedrun. 5-Minute Crafts näyttää, miten hammasharjaa, johon liimaa pilli, voi käyttää juomiseen. Mun kaikki jäljellä olevat aivosolut. Nyt on aika lähteä, kuulkaas. Juna lähtee. Täytyy kiittää asemalle. Mm. Ehkä me nähdään joskus, ei me kyllä nähdä koskaan. Lakon kämppä, lennot. Mä pakkaan jo matkalaukkuja. Joo, menee hetki, että pääset tänne. Mm. Mun täytyy ajaa nää kulmakarvat pois, niin sitten voitte laskeutua tuohon mun otsalle. Meillä on ollut meemikilpailu ja minekilpailu. Olisiko seuraavaksi fanart-kilpailu? Löysin sovelluksen, joka teki Lakosta vanhan näköisen. Lopettakaa. Ei mennyt kuin 2 tuntia ja niskan terveys, mutta tässä olisi lakkomato. Sä oot tehnyt sinne Kowalski ja onks toi Kettunen, Rice Boy logo, Snipu, Dam, lappu taitaa olla tossa selässä ja sitten vielä Kitchen Joy kuutio päällä. Mä oon iloinen, mä tiedän sen, mutta mä oon vähän pitkää naamaa, koska mä oon mato. Madot on ok. Olkoon ne sitten kaalissa tai mistä tahansa muualta, ne on ihan ok. Ja tää on hieno. Kun rituaalini onnistui ja Lakko tuli takaisin ja tajuan, että nyt Lakolla on sieluni. Oi, haluaisi sitä takas, niinkö? Ota vaan, et sä. Tilaajaluku täsmää? Mitä? Maailman 8. ihme on tapahtunut. Tilaajaluku on täsmännyt joskus. Toisaalta ei se kyllä enää pidä paikkaansa. Se on mennyttä jo. Muut tubettajat. Syödään tulisin chiliä, lahjoitetaan koko omaisuus hyvän tekeväksyyteen. Ei clickbait. Lakko. Moi. En mä vaan keksinyt siihen mitään, niin kai tuokin käy. Nyt olet kyllä ottanut jo ihan tarpeeksi. Ai miten niin? Ota vähän oppista kekkä. Siinä on taas jotain fanarttia, meni semmoset sanotaanko 2,5 tuntia. Wow. Niin kaunista. Kettunen ykkönen taivaissa. Ei, mut hetkinen, mullahan on Kettunen 3 jo. Vai onko? Miltä näyttekö sitä tuntuu, kun Lakko puhuu hänelle? Aina ja oikea kenraali. Hän on saanut sotilaallisen kasvatuksen. Hän vastaa, jos hänellä on tärkeitä asiaa. Five Nights at Lakkos 2. Hei, wait. Mä en oo pelannut sitä ykköstäkään vielä. No niin. Laita kirkkautta sen verran, että näet vasemmanpuoleisen hahmon juuri ja juuri. No juuri ja juuri, se on about tossa. Varoitus, tämä peli sisältää hyppypelästyksiä, kirkkaita valoefektejä ja kaljaa.
Ensimmäinen yö. Siis mulla ei ole mitään hajua, mitä näitä pelejä pelataan. Testi alkakoon. Okei. Press D for bell. Mitä sillä kellolla tehdään? Tää näyttää siistiltä. Tonne mä pääsen tuplaklikkailemalla. Kontrollilla saadaan... katos, taskulamppu. Löytyykö sieltä mitään? Ei. Oo, tää spooky, spooky, spooky. Tuolla taas tuo kaunis naama. Sanotaan sille hyvästi kohta. Okei, mitäs täällä on? Todella pimeetä. Ei siellä ole mitään. Tässä on siis nämä kolme paikkaa, mitä katellaan taskulampulla. Mitä sit, jos mä näen jotain? Pitääkö sitten niinku painaa kelloa vai? No säikähin jotain kameroita. Tästä näkee jotain. Siellä on enchanttihuone, selvä. Siellä on kellari, varmaan joku tyrmä. TNT-varastot. Tai kuutio. Koska mä en ole ennen pelannut näitä pelejä, niin mä en oikein tiedä, mitä tässä pitää tehdä. Selvitä yön yli. Selvitä 5 yötä. Se on varmaan se juttu. Mutta täällä tää taskulamppu on niin hyödytön. Nyt tuli hiljasta. Miksi tuli hiljasta? Mä laitoin varmaan kirkkauden vähän liian pienelle, koska toi taskulamppu ei valaise oikeesti tossa. Tai siis Aksu Animaatio on tehnyt hienoa työtä tän pelin suhteen. Mä en oikein vaan käsitä, niin kuin mitä tässä pitää tehdä. Ehkä mä selviän 5 yötä. Ehkä. Kello on 3 aamuyöstä. Eli ei mitään. Tää on easy. Onko mulla aina näin tylsää? Ding, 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 ding. Onko mä kohta niinku selvinnyt yö yli? Aika ole niinku varhainen aamu. Ensimmäinen yö on yleensä hiljasi. Kettune! Ui pikkune! Mitä kettu? Okei. Yhdistelin Lako uusimpien videoiden pikkukuvien naamaosia ja tein tällaisen, koska miksi ei? Miksi ei tehdä hirvitystä, joka halutaan polttaa? No mutta oikeastaan tää toimii aasinsiltana siihen, mistä mä halusin puhua, nimittäin tästä. Me sanotaan hyvästi tälle. Tälle profiilikuvalle. Tää profiilikuva on ollut mulla käytössä varmaan niinku useita vuosia. Enkä mä oon ikinä saanut aikaiseksi vaihdettua sitä, niin nyt mä annan sen vallan teille. Te saatte päättää mun profiilikuva. Tää voi olla mun mielestä iso virhe, mutta mä haluan nähdä tämän mahdollisuutena. Et tehkää profiilikuva, postatkaa tänne Reddit-sivulle. Ja eniten upvoteja saanut päätyy mun profiilikuvaksi. Please, älkää antako mun katua näitä sanoja. Älkää. Seuraavassa Reddit-videossa nimittäin sitten valkataan uusi profiilikuva. Et siitä vaan. Antakaa palaa. Tehkää mitä haluatte. Mä näen jo nyt, että tää on virhe, mutta ehkä tää on hyvä virhe. Kaljaa Eurodance Remix. Mitä? Tässä on mun levyn kansikuva. Wow. Aamuyö ja muita hittejä. Ghost Rappi, Sims 4 Rappi, Minecraft, hei joo. Kyllä nyt vielä pelata pitää. GTA V Rappi, Pailando. Kaikki hitit. Oi oh jee. Yeah. Mitä on tämä? Takaisin ysäreille. Let's go. Hei. Please don't stop the music. Hit it. Kalja. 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 Yeah. Kalja. Huike. Tää on huike. Kalja. Vieläkö lähtee? Ai että, ysärille päkkii yhtäkkiä. Siinä oli kaljaa liikaa, siksi muisti pätki. Kiitos, että katsoit tämän videon. Tykätkää videosta, tilatkaa kanava, tsekatkaa merch, tehkää profiilikuva, leikkikää leluilla, pitäkää hauskaa. Se oli Lakko täällä. Hei hei!